vastaan ja seuraavan. Eli ainakin allekirjoittanut moni nykyinen hiasta, mikä on ensi esiintymisen aikataulu. Me pannaan ne nyt julki kaikille. Eli mennään tuollaisella, niin kuin sanotaan, kolmen askeleen taktikalla siinäkin. Tuossa meidän kolme ensimmäistä. Meillä on täällä kotona 4 kovaa harjoitusmatsia, mutta ensimmäiset on meidän oma rivaliteettia. Eli ne on tuolla. Ja sitten samaan henkeen mä muistutan, että 9.9. sitten mitellään niin kuin kaupungin paremmuudesta. Se on se kakkosaskel ja sen jälkeen alkaa sarja 24 kotimatsia. Mutta mennään siihen, me tullaan sitten sen neljännen niin sanotun testiottelun kanssa erillisellä lehdistötilaisuudella. Janne voisi pikkasen selvittää lippuhintastrategiaa, niin kaikki firmamiehet on framilla ja kertoo oman ekspertiisinsä, ole hyvä. Kiitos. Tosiaan harjoitusotteluissa pääsee seuraamaan uutta tulemista edullisin hinnoin kaupungin parasta kiekkoviihdettä. Toivotaan, että liput hankitaan ennakkoon. Sitä varten on sovittu 2 lipunmyyntipistettä, joista liput voi arkisin hankkia. Toki meillä on ottelu myös perinteinen ovelta myyntipalvelu tarjolla sitten. Ja mikäli lippuihin tai niiden ostamiseen liittyen tulee lisäkysymyksiä, niin minua sitten yhteyttä laitetaan homma kulkemaan. Kiitos. Lähtö se viimeinen soi, niin kiitos. Ennen kuin otetaan kysymyspuolen. Eli tämä me lanseerattiin jo silloin, kun tultiin sen Nikulan Lehtisen ja allekirjoittajan kanssa ulos, niin tämä on oppinut, että nämä ei maksa mitään. Jos mä sanoin ihan reilisti, niin ainakin yksi allekirjoittajan unelma, kun Anna Virtanen on kaupungissa, niin on toteutunut. Mä uskon, että Mikko Lehtinen on samaa mieltä. Ja tässä hengessä me tullaan jatkamaan, hyvät ystävät. Me kiitetään taas kerran erittäin hienosta mielenkiinnosta. Nyt arvoisa media, teidän vuoro, olkaa hyvä. Nämä velit on täällä kaikki teitä varten. Missä joukkojen kokoelu varmaan on jonkinlainen idea, mihin ruutua ei ole hommattu, mutta kaikki tietää, mihin Ana tulee. Kerro vähän, mihin on kaavailtu näitä 3 muuta herraa. No, Santeri pystyy pelaamaan niin keskellä kuin laidassakin. Ja nyt meillä on 5 keskushyökkääjää bändissä ja siitä sitten katsotaan, että mistä kenellekin paikka löytyy ja niin kuin tässä on mainostettu kovin, niin Santtu on todella hyvä mies silloin, kun kiekko on omassa lavassa, niin hän on todella hyvä pelikaani. Paul menee meidän ykköskenttään tällä hetkellä Koposen parina ja on puoliksi 4 hyökkääjä siinä ketjussa. Hyökkäystaito ja into on vailla vertaa, että siihen täytyy vaan sitten istuttaa kaveri vierelle, joka keskittyy 100-prosenttisesti puolustamiseen joka vaihdossa. Antti menee ykköskenttään, Marku ja Vainiolan kanssa sitten kun Kupittaalle saapuu. Se on tämän hetken suunnitelma ja iso pahapoika Matias, niin luutiin siellä sitten maaliedustan puhtaaksi omassa päässä ja katsoo, ettei vastustajat saa irtopalloja siellä eikä oikein muutenkaan viihdy meidän maali edessä. Kyllä kaikille varmaan mielenkiintoinen rooli löytyy ja riittävästi peliä. Joo, seuraava, kiitos. Ole hyvä. Antti Virtanen, kysymys, että sulla olisi varmaan ollut ottajia tuolla liigassakin varmaan isommalla palkkapussilla, niin miksi tuli mestiksi? Sanoit jo vastaukset, että raha ei aina ratkaise. Täällä oli niin paljon muita, että meillä on 2 lasta, 3 viikkoa sitten syntyi toinen poika, kasvattaja seuraa, kaikki Turun pääsukulaiset asuu täällä, lapsuuden ystävät. Niin. Ja kun ruvetaan valitsemaan niin kaupunkien väliin, niin ei ollut kyllä vaikea ratkaisu tulla. Varsinkin nyt, kun tämä on niin lähtenyt taas uuteen kipinään tätä Tuton toiminta, niin on niin kuin en uskonut itsekään, että tämä olisi niin kuin näin nopealla aikataululla mahdollista.
tällaista nyt ollut. Joo, mä jatkan tuolla sen verran, että kun Sir Lehtinen ajettiin Jyväskylään ja paikallisessa ravintolassa syödään aika hapaa niiden leikin, niin se Antti ensimmäinen kommentti, niin se oli loistava. Hän haluaa tulla. Piste. Ja siitä nyt Mikko otti kurran käsin ja nyt pelittää. Musta tässä on niinku tarina, että puhutaan semmoista tuto-identiteetistä. Musta niin kuin näin sitä luodaan. Meillä on oma identiteetti. Vielä meidän pääomistajien tahtoon. Sitten kun vaan Nissan aikataulut hiukankin suo, niin mä tuun Anttia kierrättää tuolla junioripuolella jonkun verran inspiroimassa. Yritän itse olla mukana, että me kasvatetaan sitä määrää. Koska ei tarvitse olla esikuvia. Jos äijä on aina 600 pinnaa lähtenyt täältä, palaan tänne. Voi olla hienoa esikuvaa. Antti, odotukset on tässä käynyt sellaisessa valmentaja kertoo pelipaikan, mitkä on omat odotukset pelillisessä. No kyllä, sä nyt ei ole yllätyksenä tullut mulle, että mitä mulla todella tää itsekin tietenkin on osaa tekee sitä samaa, mitä tein Jypis 2 vuotta sitten. Kyllähän ne mun vahvuudet on hyökkäyspelissä ja ylivoimapelissä. Mutta tämän 4 vuoden aikaa, niin mitä tässä Risto Duffa-alaisena oli, niin on kyllä tullut monipuolisemmaksi pelaajaksi. Se... Mitä mä tiedän? Ihan sillä lailla, eikä muuta rajoita maaleja ja maalipaikkojen rakentelu. Se on se, niin kuin, se hyökkäjän tehty. Martti, sulla on aika pitkä aika, kun on kiinnostavaa, kun oli vähän se nimi, joku patsinkin, joka on ensimmäisessä ykköstiliikassa silloin aikoinaan ykkönen mestis. Meillä on nähty tuntuma silloin siinä, että sulla oli mestis. Mestis nykyään on, onko se se välillä? No sillä lailla, mitä ollaan pelattu tuossa vuosien aikaa mestisjoukkueet vastaan, niin mä pidän, että se on kovempi sarja kuin se silloinen ykköstivisiona, missä itse pelasi. Että on niinku itsellä oli silloin, kun siirtyi liikaa, niin suuri ongelma siihen, että se tempo oli kovempi SM-liigassa. Nyt tuntuu, että se on niin kuin samaa luokkaa. Ei ainakaan huomannut mitään suurta eroa, kun ollaan pelattu meistä. Tietenkin sitten, että enemmän joukkoissa nuorempia pelaajia, niin kyllä se on vähän erilaista. Ei se nyt niin mene, että liikasta tulee vaan joku ja alkaa räpsiä maaleja, ettei sehän niin yksinkertaisesti. Loistavia kysymyksiä vielä lisää. Mitä tämä loppuu tässä? Markku olisi melkein odottanut tuota kysymystä. No mä heitän sen Mikko Lehtiselle niin kuin pelin tässä vaiheessa. Mikko, ole hyvä. Joukko ei ole ikinä valmis. Meillä on tullut aina loukkaantumisia, aina voi tapahtua mitä tahansa. Tämä joukko kehittäminen jatkuu päivästä toiseen. Me ei sanota, että nyt joukko on valmis, koska mistä me tiedetään, että ei tapahtu syyskuussa niin, että meillä on puolet pakeista sairaalassa. Kyllä me koko ajan kehitetään tätä toimintaa. Ja tietenkin niin kun joukko on valmis, niin kun täällä nyt meillä ei ole mikään ongelma lähteä pelaamaan sarjaa. Meillä on mikään ongelma lähteä tepsipeliin katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Mutta ei se joukko ikinä valmis. Ja kyllä mä Antillekin olen luvannut jotain, että kenen kanssa hän joskus pelata. Kysin tämän niin päin, että teillä oli aika paljon enemmän niitä tryout-miehiä. Meillä ilmeisesti joku muukin on esiintynyt edukseen vielä, mutta sieltä rintamalla odotettavissa vielä sopimuksia. No, meillä oli 11 hyvää tryout-pelaajaa. Ja kyllä me jatketaan keskustelua myös heidän kanssa siitä, mitä heidän tulevaisuus. Niin ajunnoja osaat kuin myös edustuksessa. Jatkan siihen sen verran, että mä kättelin ne kaikki veljet ulos, joilla on tiedot joka suuntaan. Kerron yhden asian, että me ollaan organisaatio, joka pyrkii auttamaan heitä löytämään pelipaikan. Ja jos sitten meidän hallitus ja meidän tulevat yhteistyökumppanit suovat, niin siitäkin kaderista sitten
vielä tulee pari veliä tähän joukkueeseen. Se menee tässä järjestössä. Hallitus, yhteistyökumppanit, yleisö ryntäis ensimmäiseen peliin, niin tuota, alkaa tulee erinäköistä kappaleista. Tämä on järjestys. Vielä loistavia kysymyksiä. Tämä on Rekonin niin lehtitilaisuus kuin maan alueella. Niitä on 600. Missä tyytyväinen nyt malaritilanteessa? No, itse mä oon Tommin puolesta kovasti puhunut ja saatiinkin Tommi kaavattua tänne ja kyllä Tommi varmaan on mies paikallaan ja on varmaan sarjan kovimpia jätkiä ensi talvena, koska siellä on tavoitteita, motiivit aika kohdallaan pojalla, että vähän jäi viime kaudesta hampaan koloon, kun jäi alle 10 pelit ja päämäärät on äijällä aika selkeät kyllä, että missä ne on tulevaisuudessa. Eiköhän se oma ruutus, kun täyttää talven. Hienoa. Vielä sen verran, että onko kaikki sopimukset nyt vuoden mittariin vai mikä pituus on? Periaatteessa vuoden. Me tullaan yksityiskohtien kanssa ulos sitten, kun tulee sarjaesittelyinfoa. Nyt niin kuin siinä eka lehdistötilaisuus sanoi, niin tänne kaivukkuen me palautetaan uskottavuus ja me tehdään voittava ja mielenkiintoinen joukkue. Sillä tiellä ollaan. Vielä. Mitä sanoi Iku Viitanen, legenda takarikko? Minä olen from Pauli. No, I might know that from Chile, say, Finsko-Svensk hockey. So I'm very tired for the problem. Är det så att du får mera frihet än att spela här som en back? Ja, det kan jag faktiskt hålla med om. Jag kan tycka att mestadels spelet i Sverige är lite mer uppstyrt. Att coacherna berättar mer hur du ska spela i egen zon, mitt zon och anfallszon. Medan här, det går lite fortare. Det är lite mindre faktiskt här och jag känner att det kommer att utveckla mitt spel ännu mer och att er individens, de tekniska bitarna kommer ju fram då på ett helt annat sätt. Och jag kan tänka mig att det är betydligt mycket roligare för publiken att se en sån hockey. Att man ska stå och vicka i rumpan i mitt zon. Eli Iku on hyvä kysymyksen eroista kahden kiekkokulttuurin välillä, niin Paul pelkistyi niin, että täällä hänellä on pikkasen vähemmän niin sanottua taktisia suitsia ja sitä kautta hän uskoo, että hän myöskin löytää yhden ulottuvuuden omalle pelilleen puhumattakaan joukkueesta. Odottaa mielenkiinnolla. Vielä. Veljet on luonnollisesti teidän käytössä, hyvät ystävät, me ollaan teitä varten täällä ja sitten kun tulee kupittaalta kuuluu kummia osa 5, niin tervetuloa. Tässä vaiheessa yhtiö kiittää, muistutetaan siitä 17.8.18.30 lattaputoo keskeen ja silloin sitten tämä uusi voittama mielenkiintoinen tuto esiintyy sitten tuolla Nissen johdolla edukseen. Viimeistään sitten siihen lehdistötilaisuuteen, joka on silloin tiistaina edeltävänä päivänä, vaikka ja aika tarkentuu, niin tervetuloa ja suurkiitos tästä iltapäivästä.